Y'all ready to do this thing? So totally over the cute pony thing. What you talking about? Tule mukaan värikkääseen seikkailuun. Maailman pelastaminen. We've got this. Together. Ei ole koskaan näyttänyt yhtä suloiselta. That was fun. Can we do it again? Wow. My Little Pony -elokuva. Nyt Viasat Filmillä ja Viaplayssä.